Joulukuun ensimmäinen päivä on käynnissä ja joulukalenterin ensimmäinen luukku on myöskin avattu. Mulle sieltä tuli pieni lahjapaketti, toivottavasti se suurenee ennen kuin jouluaatto sitten häämöttää. Nyt me tehdään siskomakkara pasta keitto. Nopea helppo keitto näin maanantain kunniaksi. Eli mulla on täällä 1,2 litraa vettä kiehumassa ja lisätään sinne pari lihaliemikuutiota. Pikkasen voi sekoitella niitä, että nehän hyvin helpolla sinne liukenee. Sitten valkosipulia, jonka mä leikkasin aivan pieneksi. Chiliä. Ja tämän jälkeen sitten keittojuureksia, 2 pussia. Tällä maanantaina niin täytyy kokkailu olla nopeita, kun nyt tuonne pikkujoulut oli viikonloppuna, niin siellä on kokkailtu reilusti, niin nyt halutaan päästä helpolla. Noin, 2 pussia noita. Sen jälkeen vielä 1 pussi sipulia. Tämä on muuten meidän kuvaajan lempiraaka-aine. Hän ostaa aina tätä sipulia, kun hän kokkailee siellä omassa kodissaan. Noin, pieni kiehautus, jonka jälkeen lähdetään sitten lisäämään siskonmakkaraa. Ja siskonmakkaran lisäämisessä monenlaisia tapoja. Jotkut tekee aina niin, että saksilla leikataan tästä pieniä paloja. Mulla on oikeastaan enempi sellainen tyyli, että tästä sormella puristan tämmöisiä pieniä palloja tähän joukkoon. Molemmat tyylit kyllä sopii. Eli muutama makkarapallo vielä tonne mukaan. Noin. Ja tämän jälkeen sitten kun keitto alkaa kiehumaan, niin sitten me lisätään sinne joukkoon pastat. Aika usein siskomakkarakeitossa on peruna, mutta pasta sopii myöskin oikein hyvin. Noin, nyt on makkarapallerot siellä kypsymässä ja lisätään sitten tomaattipyrettä, 2 ruokalusikkaa ja pastaa 150 grammaa. Nyt kun pastat on tänne lisätty, niin kannattaa alkaa pikkuhiljaa kattamaan sitä pöytää, koska hyvin nopeasti tämä kypsyminen tapahtuu ja se jatkaa vielä kypsymistään, että jos kovin pitkään odottaa, niin pasta menee vähän niin kuin ylikypsäksi. Ja muutama minuutti riittää, sen jälkeen ruoka on valmis. Noin, pistetään keittoon. Siskon makkarat tuohon pinnalle vielä. Ja pasta tekee tästä keitosta tosi ruokaisan. Vähän persiliaa pinnalle. Itse asiassa aika paljonkin kannattaa laittaa. Sopii hyvin tämmöiseen ruokaan. Hyvä tuore persilia. Vähän jälkiuuni leipää, tämmöistä 4 viljan versiota. Tämä on sellainen keitto, joka ruokajuomaksi huutaa nimenomaan maitoa. Maito sen miehen tiellä pitää. Huomenna jälleen jatketaan. Nähdään silloin. Moi moi! To be continued.